Mutta mä en ole kirjoittanut tähän mitään semmoista hyvää aloitusta. Mun olisi varmaan pitänyt. Semmoinen, tiedätkö, että miten minä aloitan jokaisen podcast-jakson. Mutta ei kun hei! Mulla on aloitus! Woo! Oikein hyvää iltapäivää tai iltapäivää. Ja tervetuloa Sekatavarakauppaan. Minä olen Annika. Ja mä oon Oona. Hei. Ja Sekatavarakauppa on tosiaan minun, eli Annikan, oma podcast, jota julkaistaan satunnaisesti tiistaisin. Toivottavasti ehkä joka toinen viikko. Ja tätä podcastia voi seurata Instagramissa nimimerkillä sekatavarakauppa.podi. Ja tämän jakson voi kuunnella YouTubesta kanavalta Sekatavarakauppa. Mutta jes, mennäänkö päivän aiheeseen? Ei mennäkään vielä. Oona, kerro ensin, kuka sinä olet? Eli moi taas kaikille, jotka unohti. Mä olen Oona. Mä oon Annikan kaveri, mikä niinku 7 vuotta ja counting, joku sinne päin, sitten on 8. Joo. Joo, oikeasti olen. 7 vuotta. Oikeasti olen niinku, joskus olen. Aina välillä. Joo. Mä oon 20-vuotias. Mä opiskelen asioita. Mä tapasin Annikan, kun mä yritin saada sen munkaan bändiin. Bändi kesti kuukauden ja sitten sieltä lähti puolet memberista pois. Ja sen jälkeen me ollaan satunnaisesti yritetty saada uudestaan henkiin enemmän tai vähemmän mielenkiintoisilla kokoonpanoilla. Ja tehdään me kyllä joskus muutakin. Kuten katsotaan sarjoja ja syödään mäkkisafkaa. Joo. Ja pizzaa. Joo. Pizza on nykyään kova juttu. Se on. Hetki pieni. Saanko sun porkkaasti skroilla muuten? Saa. Hyvä. Oona, mulla on tourette. No joo, mutta meitä, että aiotko leikata niinku kaikki kirrosanat pois? Vai? En. Noniin. Jos musta alkaa tuntua siltä, että me kiroillaan liikaa, niin mä vaan piippailen niitä. Tai laitan niinku hauskan ääniefektiin päälle. Semmoinen miau. Hyvä mahdollisuus laittaa vaan random kohtiin niitä. Mitäs nyt tapahtui? Toi saattaa olla se tiedä. ainoa, mitä ei uskaltanut painaa. No mä painan sitä nyt uudelleen. En tiedä, mitä tapahtui, mutta ei anneta sen häiritä. Minun taaperoni painelee täällä nappuloita. Josta puheen ollen. Kukas tämä minun taaperoni siis on? Tietääkö Oona? No siis sehän on Tourette. Kyllä. Josta me päästään nätisti tämän päivän aiheeseen, eli Touretten syndroomaan. Ja ensimmäisenä mulla lukee täällä paperissa kysymys, että mikä on meidän kosketus Touretteen? No, jos jollekin ei vielä käynyt selväksi, niin minulla itselläni siis on Tourette. Minun Tourette paheni, kun minä olin 16. Ja siitä on nyt 4 vuotta. Joo. Mikäs Oonan näkökulma asiaan on tänään? No mun näkökulma on ihmisenä, jolla ei itse ole Tourette, mutta joka on paljon ihmisen kanssa tekemisissä, jolla on Tourette. Eli Annikan tässä vaiheessa. Eli en nyt sano mitenkään yleistävästi, että kaikkien kokemus on samanlainen, mutta mä oon täällä puhumassa niin kuin mun kokemuksesta siitä, että minkälaista on ollut ystävähenkilön kanssa, jolla on Tourette. Ja tästä voi tulla oikein mielenkiintoinen keskustelu. Mä ainakin toivon, että tulee oikein mielenkiintoinen keskustelu. Eikä me toki keksitä. Kyllä me keksitään. Ja aina voi puhua aiheen vierestä. Joo. Lähdetäänkö ihan alusta? Mikä on eka asia, mitä sinä muistat minun Touretesta? No kaikki, jotka tuntee mut, tietää, että mulla on tosi huono muisti. Tähän mä vähän luotankin, että sieltä ei tule niitä tylsiä alkuvaiheen juttuja. No siis, mähän eka kuulin Touretesta sosiaalisessa mediassa ennen kuin Annikan Tourette paheni. Tai ennen kuin mä ainakaan tiesin, että Annikalla on Tourette. Eli mä olin vähän kuullut siitä, mutta en mitenkään silleen faktuaalista tietoa, vaan vähän semmoista, että onkohan tämä niin kuin oikea niin kuin sairaus tai oireyhtymä vai syndrooma vai onko tämä niin kuin joku, mikä niin kuin esitetään internetissä, että saadaan niin kuin näyttämään itsensä mielenkiintoiselta. Onko vähän ikävästi sanottu? Joo, mutta mä olin tosiaan silloin joku 13 ehkä, kun mä sitä kuulin.
Joo, ja toi on ihan ymmärrettävä reaktio silleen, että kun näet jotain, mistä et ole aikaisemmin tiennyt, niin totta kai se on niin kuin ihan luonteva reaktio se, että no onkohan tää nyt totta. Varsinkin kun Tourette on, niin kun siitä kuulee eka kerran, niin se on oikeasti aika absurdi sairaus. Ja sitten kun suurin osa siitä keskustelusta, mitä mä ainakin niin kuin törmäsin, oli just sitä, että tämä henkilö esittää, että hän on Tourette, mutta ei hän niin oikeasti ole. Mm. Ja joka on tosi niin kuin ikävä narrative ihan niin kuin missä tahansa asiassa. Että on se niin kuin luottamuspula, mutta että ajatellaan, että jotkut ihmiset kokisivat tarvetta esittää, että heillä on tämmöinen elämään vaikuttava sairaus tai syndrooma tai mä en ole ihan varma, mikä niin kuin oikea termi olisi. Se on sairaus. Joo, mutta Annikan Tourette ei oikeasti mitään jo. En muista mitään. Okei, ihan ymmärrettävää. En mikään muista suurinta osaa, varsinkaan sieltä alusta, niin en muista suurinta osaa asioista. Tätä juuri eilen mietin, kun tätä podcastia kirjoitin, niin mietin, että mitähän kaikkea mie muistan. Mie muistan sen päivän, kun se niin kuin tavallaan alkoi, lainausmerkissä alkoi, niin mie muistan sen, mie en muista ihan sitä hetkeä, mutta mie muistan sen päivän tosi selkeästi. Ja mie muistan, siellä on niin kuin monen tunnin pätkä, jonka mie pystyn elämään uudelleen ja uudelleen ja uudelleen, koska mie muistan sen niin selkeästi. Ja sitten mie muistan myöskin sen, kun minun sanalliset tikit NS alkoi. Mutta mie haluan palata vielä tähän, mitä Oona sanoi äsken, ennen kuin mie unohan. Ja koska siinä pelossa, että ei tule toista saumaa palata tähän. Mutta siis siitä on tosi paljon, että arvotaan sitä, että no feikkaako toi Toureten vai eikö. Sitä on tosi paljon, varsinkin internetissä. Ehkä ei livenä niinkään. Suurin osa ihmisistä ei livenä kehtaa tulla sanomaan toiselle, että hei sä feikkaat ton sun sairauden. Mm. Mutta internetissä sitä on tosi paljon ja sen takia mä oon oikeasti tosi kauan ja ehkä vähän edelleenkin pelkään ja pelännyt sitä, että mitä ihmiset ajattelee minun Touretesta. Nimenomaan sitä, että ajatteleeko ne, että mä vaan esitän. Silloin alkuaikana se oli mun suurin pelko Touretteen liittyen. Se oli vielä sitä häpeääkin suurempi. Ja se häpeä oli aika suuri. Tällainen niin kuin hyvin lyhyesti, mitä minä muistan ekoja asioita minun Touretesta, niin minä muistan sen päivän, kun se alkoi. Kun minun pää alkoi nykimään. Ja muistan, minä olin lukion ekalla. Se oli joulukuu. Joulukuun oisko ollut 3. tai 4. päivä. Minä en muista sitä koulupäivää varmaan muuten niin selkeästi, mutta minulla on siitä snappimuisto, jossa mä oon kuvannut sitä, kun mulla pää nykii. Sitten mä oon kirjoittanut siihen jotakin, että mä en tiedä, mitä tapahtuu tai jotain tämmöistä. Sitten minä muistan, että minä olen mennyt vanhemmille sen jälkeen. En siis silloin asunut kotona. Niin menin vanhemmille sen koulupäivän jälkeen. Ja sitten mun vanhemmat oli ihan hädissä, että mitä nyt tapahtuu. Varsinkin mun äiti. Ja mä muistan myöskin sen, kun se ainoa keino, millä se tik-oire saatiin rauhoittuun, kun se oli siis jatkuvaa. Ja sitä kesti monta päivää. Se oli vähän niin kuin monen päivän tik-kohtaus. Ja ainoa, millä se saatiin rauhoittumaan edes hetkeksi, niin iskä istui sohvalla, mä istuin lattialla sen polvien välissä, ja iskä polvilla heilutti minua niin kuin sivulta sivulle. Se oli ainoa, millä se saatiin edes vähän rauhoittuun. Koska se oli oikeasti niin jatkuvaa, siinä ei ollut sekunninkaan taukoa missään vaiheessa. Ja sitten minä muistan sen, kun mulla tuli ensimmäinen äänellinen tik-oire, minkä minä tunnistin tik-oireeksi. Minä olin suihkussa. Se oli kesä. Sitten minä olin tulossa sieltä suihkusta pois. Minä olin siinä kuivaamassa ja sitten minä aloin sanomaan aha. Ja mie hoin sitä niin kauan, kunnes se muuttui sanaksi ha. Ja sitten mie hoin sitä. No, mutta siis minun eka sana oli siis auto. Sitten siitä tuli punainen auto. Joo, siis okei, nyt kun sä sanoit, niin kyllä mä muistan, että sä olit niinku, ainakin jossain vaiheessa minun autossa, ja sit sanoit autoa, ja sit mä en niinku tunnistanut sitä tikiksi, niin mä luulin, että sä yrität varoittaa mua, että mä en niinku huomaa, että jossakin on auto, niin mä laitan niinku jarrut pohjaan ja pysyin sen niinku keskelle parkkipaikkaa, että mistä tulee auto. Oi ei. Siis mulla on hämäriä muistikuvia, että tollaista on tapahtunut useammankin kerran, mutta mä en muista, että se olisi tapahtunut sun kanssa. Ei kun muistanpas. Joo. Me ollaan siis ihan tuolla Railan parkkipaikalla. Ainakin mitä mä muistan sen tapahtunut. Joo, muistan. Sitten mä oon joskus äitille jossain motarilla huutanut, että auto. Mä oon ollut kyydissä. Myös kun tällainen on tapahtunut.
Joo. Sitten autoissa puheella yhdessä vaiheessa mun tikit tykkäsi painaa sitä hätävilkkunappulaa, koska siinä oli se punainen kolmio. Joo, ja sitten yhtenä päivänä mulla oli, siitä ei ole edes kovin kauan, mutta mulla oli tosi paljon tikkejä, niin äiti piti laittaa auton ovet lukkoon, koska mä yritin avata niitä kesken ajamisen. Tästäkin mä oon kuullut. Joo. Mutta me nyt päästiinkin vähän jo tähän seuraavaan aiheeseen, joka on, että hauskoja, outoja, ikäviä juttuja Toureten kanssa. Me päästiin jo tähän tämän autoesimerkin kautta. Joo. Joo. Mitäs kaikkea sä muistat? No siis, mähän en ole kirkossa käynyt lukion aikana, mutta Annika on. Joo, ja en mennyt sen kerran jälkeen. Joo. Itse asiassa mä mietin, että onko mä mennyt sen jälkeen kertaakaan kirkkoon. En muuten ole käynyt sen jälkeen kirkossa. Ei kun olen yhden kerran. Mun vanhempien häävihkivalojen uusimistilaisuudessa viime joulukuussa, kun niillä tuli 20 vuotta naimisissa täyteen. Niin silloin kävin kirkossa, mutta se oli yksityistilaisuus. Siellä oli yli 10 ihmistä. Sitä ei lasketa. Joo. Mutta en ole muuten käynyt kirkossa sen jälkeen. 3. vuoden. Sovitaan, että se oli 3. vuonna. Olisi varmaan ollut. Joo. Joo. Minä siis, tiedättekö, kun tikeistä tulee välillä semmoinen ennakkotuntemus, tai sitten ne tulee ajatustikkinä. Tiedätkö Oona, mikä on ajatustik? En. Se on siis semmoinen tik-oire, mutta se tulee vaan pelkästään omassa päässä. Se toimii niin käytännössä samalla tavalla kuin, sanallinen tikki. Okay. Mutta sä vaan et sano sitä ääneen, se vaan toistuu sun päässä. Ja mullahan tuli semmoinen ajatustikki, tai mä en tiedä, että oliko se sanallinen ajatustikki vai sanallinen tikki, jonka mä sain jollain ihmeenkaupalla pidäteltyä. Mutta siis mä meinasin huutaa kirkossa, että mulla on pommi. Mä en oo sen jälkeen mennyt kirkkoon. Varmaan ihan hyvä homma. Se on ihan hyvä varmaan. Mutta se on niinku välimmäisenä, mitä mä muistan niinku tällaista oikein mielenkiintoisista tikeistä. Mistä varmasti alkaa ihmisillä huolta, jos niinku ei tietäisi, että on niinku tike. Ihan varmasti. Ja sitten, mitähän mulle tulee mieleen? Mulle tulee hirveästi kaikkea mieleen, mutta mikähän olisi semmoinen hauskin juttu, mitä mä voisin kertoa. Mulle tulee mieleen ensimmäisenä kaikkia kohtauksia, sitä, kun niitä kertoo, kun mä oon ollut sairaalassa. Ei ole kauhean hauskoja. No ei. Mä oon hokenut hatuista nyt. Mulla on ollut joku hattufiksaatio nyt monta päivää, vissiin viikon. Mä oon siis hokenut ihmisille, että oletko koskaan miettinyt, että sinulla on hattu? Ja ihmisillähän ei ole hattuja. Joo, ja niille, jotka ei Annikaa tunne, niin Annikalla on kyllä niin on ihan normaali ajatuksen juoksussa, että oletko koskaan ajatellut asiaa. Joo, oletko koskaan miettinyt? Niin, mutta tulee ihan niin kuin Annikan omasta suusta. Niin mäkään en esimerkiksi aina niin kuin hoksata, että sieltä on tulossa se, että sulla on hattu, vaan mä niin kuin pysähdyn kuuntelemaan, että minkälaisia viisauksia sieltä tällä kertaa tulee. Ja sitten sieltä tulee, että sulla on hattu, joka on tietenkään vähän mielenkiintoista. Joo, Oonalla ei ole vielä koskaan ollut hattua tämän tikin aikana. Joo, mä oon käyttänyt liikaa rahaa lävistykseen, että mä voisin peittää neulojen hatulla. Sitten mä oon heittänyt mun äitiä pizzalla ja mun avustajaa ranskalaisilla. Itse asiassa 2 avustajaa ranskalaisilla. Tää on tapahtunut monta kertaa. Onko mä heittänyt suakin ranskalaisilla joskus? Todennäköisesti jollain ruoalla olen heittänyt Oonaakin. Joo. Ja sä kovasti haluat niinku on limukoita aina. Joo, siis mä tykkään, tai mä en tykkää. Mun tohret tykkää dippailla sormia asioihin, niinku nesteisiin. Tekkö, jos jollain on vesilasi, niin mun sormi on kohta siellä. Jos Oonalla on limsa, niin mun sormi on kohta siellä. Joo. Niin, ja sit nyt kun me oltiin minigolfaamassa viime viikonloppuna Helsingissä. Tehtiin me siis Helsingissä muutakin kuin minigolfattiin, mutta olimme muun muassa minigolfaamassa Mentiin Helsingissä. koottikauppoihin. Kyllä. Niin mulla oli semmoinen lyömistik, ja mun tikeillä oli fiksaatio noihin golfmailoihin. Siis mä menin oikeasti ihmisten luokse, en kenen tahansa ihmisten luokse, luojan kiitos, mutta menin niin kuin niiden ihmisten luokse, kenen kanssa mä olin siellä minigolfaamassa, ja menin sinne silleen, että minä otan tämän, kiitos, ja otin niiltä sen golfmailan. Ja tikkejä ei saa estää, mutta tässä tilanteessa kaikkien turvallisuuden vuoksi mä sanoin kaikille, että älkää antako mulle yhtään ainutta golfmailaa, koska mä olisin lyönyt niillä ihmisiä. Ja sit mä hakkasin itselleni golfpallolla. Golfpallot on kovia. Mä en tiennyt sitä etukäteen. Mä luulen, että ne on niinku pingispalloja, mutta ei ne olekaan. Sekin on kova, jos käyttää tarpeeksi forsea. Niin on, sen takia mulla on kypärä. Myöskin käsi on kova, jos
käyttää tarpeeksi voimaa. Kyllä, kyllä. Sitten tämmöisiä ei niin hauskoja juttuja Tourettesta, niin no muun muassa se, että Helsingissä piti arpoa, että sainko aivotärähdyksen vai enkö saanut. Ja on sitten ystävällisesti herätti minut seuraavana yönä pari kertaa. Ehkä me keskustellaan tästä meidän Helsingin reissusta seuraavassa jaksossa lisää. Joo. Meillä kuuluu suunnitelmiin äänittää tänään ainakin 2 jaksoa. Mm-hmm. Ja sieltä taas tuli painettua nappeja. Joo, mä painoin nappulaa, mutta tää nappula ei tehnyt mitään. Täällä on varmaan kaikki, se ei varmaan tehnyt mitään, kun täällä on kaikki slaidit alhaalla, mikä on ihan hyvä asia. Jeps. Mut joo. Tiedätkö, mistä me ei ole puhuttu vielä ollenkaan? Tai mitä me ei ole selitetty meidän kuuntelijoille? No. Että mikäs helvetti tää Tourette on? Se olisi ollut varmaan semmoinen tärkeä asia kertoa heti alussa. No. Ehkäpä. Mä kaivan mun muistiinpanot esiin. Hei, mullahan on täällä lista juttuja Tourettesta. Ai että. Noniin. Se on valmistautunut ihminen. Kyllä. Mä en muistanut, että mä olin noin valmistautunut, mutta ei se haittaa. Mutta siis Tourette on siis neuropsykiatrinen häiriö. Se on nykimishäiriö, eli siihen kuuluu tic-oireita, jotka on tahattomia liikkeitä ja ääniä ja ajatuksia myöskin. Se, miten mä kuvailisin itse Tourettea niin kuin semmoiselle ihmiselle, kuka ei ole koskaan kuullutkaan semmoista, niin Tourette on, tai niin kuin, no ei Tourette, mutta tic-oireet on vähän niin kuin aivastuksia. Joskus sä tunnet, että se tulee, joskus sä et tunne, että se tulee vaan, se vaan tulee. Sä et oikein voi olla aivastamatta. Tai jos sä oot aivastamatta, niin se tuntuu ihan hirveältä. Tic-oireet on vähän niin kuin keho aivastais. Se on varmaan ihan järkevä metafori. Joo. Sitten mä oon kuullut myöskin, että Tourettea on verrattu hikkaan. Tai niin kuin tic-oireita on verrattu hikkaan. Sama idea kuin tuossa aivastuksessa. Joo. Ja Tourette on tosiaan synnynnäinen, mutta se voi puhjeta tai niin kuin pahentua elämän eri vaiheissa. Touretten diagnostisissa kriteereissä sanotaan, että se täytyy puhjeta ennen 18 ikävuotta, koska se on synnynnäinen. Ja se on niin kuin lapsuudessa esiintyvä. Mutta haluatko kuulla juttuja Tourettesta? Näitä hauskoja, ei niin hauskoja juttuja. Kyllä. Mulla lukee täällä, että podcastin äänitys ja napit. Viimeksi kun olin äänittämässä podcastia avustajani kanssa, kun minä olen täällä podcast-studiossa se, kenellä on tämä äänipöytä hallussa, tai tämä mikseripöytä, mikä lie, niin tässä on 8 tämmöistä värikästä nappia, jossa on tämmöinen värillinen valo. Ja mun Tourettehan tykkäsi hirveästi painaa varsinkin tätä punaista nappia. Ja se, mitä näistä napeista tapahtuu, tai pitäisi tapahtua, niin niistähän tulee siis ääniefektejä. Ja meillä oli mielenkiintoisia ääniefektejä siellä meidän podcastissa, kun minä painelin noita nappuloita. Sitten kun minä aloin miettiä, että no mitä mulla on Oonan kanssa tapahtunut, niin mulla tuli ensimmäisenä mieleen se, että no mä oon mennyt veltoksi kesken pelaamisen. Sekin tapahtui kyllä. Joo, silloin kun se oli minun luona ja pelattiinko vähän Life is Strange? Pelattiin. Niin mä haluaisin väittää. Kyllä me pelattiin sitä, joo. Mä menin kesken pelaamisen veltoksi ja me vaan pelattiin peli loppuun. Niin. Siis mulla lukee tällä, että kohtaus autossa. Mä en muista milloin se oli, mutta mä muistan sen, että mä oon saanut tik-kohtauksen autossa. Ja kun mun tik-kohtaukset on niin kuin yleensä semmoisia, että mä sinkoilen vähän joka suuntaan. Se ei ollut kauhean kivaa autossa. No ei varmasti. Kun auto oli liian pieni. Vaikka meilläkin on iso auto, mutta se oli silti liian pieni. Joo. Sitten mulla lukee tällainen nyrkkeilyhanska ja ortoosi. Mikä on ortoosi? Se on se side, minkä saa, tai niinku kipsi, minkä saa pois. Joo, okei. Okay. Mulla oli sellainen toissa kesänä. Kun mulla oli sellainen tic-oire, että mä hakkasin mun kättä otsaan. Ja siitä kun toistaa tarpeeksi kauan, niin joutuu lähteä päivystykseen röntgeniin, että onko käsi murtunut. Koska kallo on aika kova. Ja hyvä homma. Siis kun mulla on ollut aikaisemminkin tämmöistä tic-oiretta niin kuin ennen sitäkin, niin mulla on ollut siis semmoinen viritelmä, mulla on ollut retkipatjan palanen tuossa kämmenselässä ja sitten siinä itse kiinnittävää sidettä ja vanua päällä, niin se on ollut niin kuin mun nyrkkeilyhanska. Sitten mä oon käyttänyt myöskin pörrösukkia nyrkkeilyhanskana. Sitten mulla lukee täällä, että jumit, silmät kiinni. No, viimeksi tänään olen jumittanut silleen niin kuin, että mun keskivartalo on taipunut silleen
Mitenhän mä selittäisin tämän niinku... Viistoon. Niin, silleen mä oon ollut tämmöisessä asennossa. Elikkä käytännössä niinku lantiosta ylöspäin niinku vinoon, Niin. kenoon, sivukenoon. Niin. Mä olin silleen muutaman tunnin tänään. Joo, eikä silleen niinku pikkukoneen, vaan silleen niinku 34. Niin. Ja sit no silmät kiinni on aika itsestäänselvää. Mä olen ollut kerran 3 viikkoa silmät kiinni. Sain valkoisen kepin. Oli jees. Siis se valkoinen keppi, ei se silmät kiinni oleminen. Tikit ja rullaportaat. Katoin siis minun vanhoja Instastoreja, että mitä kaikkea on tullut tehtyä. Niin tuli semmonen muisto mieleen, että haluaako Oona arvata, miten pyörätuoli, tourette ja liukuportaat voi liittää toisinsa mahdollisimman huonosti? No varmaan silloin, että rullaa itsensä tikkään takia liukuportaisiin. Kyllä. Vähän kuin mä vetäisin. Siis mun silloinen avustajahan siis joutui koko ajan pitämään mun pyörätuolista kiinni, koska aina kun mä näin rullaportaat, mä olin silleen, minä menen tuonne. Ja sitten mä rullasin täysiä rullaportaisiin päin. No minä menen tuonne, niin otan sieltä tuon autotiellekin ja Ai niin sillalta alas ja ai niin joo. on mahdollista meidän Inari-reissulla. Joo. Se ei ole kivaa. Siis mulla lukee täällä ystävät. Mä en muista mihin tää liittyy, mutta sanotaan vaikka näin, että mä oon en toureten takia, mutta toureten seurauksena saanut ystäviä. Kuten myös mä olen löytänyt vammaiset tytöt. Shout out vammaiset tytöt. Löytyy Instagramista sillä nimimerkillä ja siellä on aivan mahtavia tyyppejä. Menkää katsomaan heidän Instagram. Sitten mulla lukee täällä sairaalajaksot ja päivystys. On tullut tehtyä lukuisia reissuja päivystykseen. On tullut oltua muutama kerta sairaalassa yötä. Ei ollut kivaa. Mä muistan, mä sain ekan semmoisen kunnollisen tikkokohtauksen, niin mä jouduin sairaalaan 2 yöksi. Koska kukaan ei tiennyt, mitä se on. Niin sit mä olin neurologian osastolla 2 yötä. Joo. Ja sit mä oon ollut 2 viikkoa psykiatrisella osastolla, koska mä sain niin paljon kohtauksia ja mä en pystynyt nukkuu enää. Kerran kun olet ollut sairaalassa, niin mä kävin hakemaan tätä Ouluun. Mutta sitten mä leivän kanssa väärää ramppia, niin lähdenkin sitten väärään suuntaan. Olinko mä silloin kyydissä vai en? Olit. Ai niin, tää oli tää. Joo. Siis, kun mähän Kemistä lähden yleensä liikkeelle aina Tornioon päin, enkä koskaan Ouluun päin, koska näissä on semmoinen Ouluun mä lähden niin kuin Kemin maasta päin, että ajan ohi. Niin mä sitten vanhassa ottamuksesta menin rampille Tornioon päin, enkä Ouluun päin. Että joo. Semmoinen prison break. Joo, ja sitten se oli mielenkiintoista, kun mä muistan, mulla oli silloin hoitokokous, mä olin pitkällä sairaalajaksolla. Mulla oli hoitokokous, niin lääkärin piti soittaa Oonalle, että uskaltaako Oona lähteä minun kanssa. Joo, mä olin siis kaupassa sillä ennen kuin Keminmaan City Market remontoitiin. Mä olin siellä elektroniikka-osastolla katsomassa jotain pelejä tyyliin ja sitten sieltä tulee puhelu Annikalta ja minä sillä, että onko se jo innoissa, lähdetään huomaan, että siellä on sillä, että joo, mä oon Annikan lääkäri. Niin, mutta mä olin, että okei, ja mä pääsin tälle vähän hiljaisemman paikkaan kaupasta, että pikku hetki ja menin sitten sinne nurkkaan puhumaan puhelimeen. Olen edelleen pahoillani. ei sillä lähde. Tässä vaiheessa mun niinku huvittaa ehkä enemmän se niinku puhelun ajankohta. Joo. Ja sitten se, kun mä tosiaan ajattelin, että se on Annika silleen, että okei, mitä laitat päälle, tai no yleensä se on minä kaikki, mitä laitan päälle. Mutta jotain niinku reissuun liittyvää, että onko ostanut vaikka eväitä tai muuta tämmöistä. Niin mä sitten jotenkin vastaan luulen, että se on Annika, mutta eipä sitä ollutkaan. Ja sitten siinä oli lopussa, että onko jotain, mitä haluatte sanoa Annikalle, niin sitten mä sanoin jotakin Annikalle, niin että tää on vielä kaiuttimella, you know. Joo, mutta se oli vähän mielenkiintoinen puhelu. Joo. Siinä oli siis paikalla minä ja minun lääkäri ja meidän osaston hoitaja ja joku, en mä tiedä, yli minun vanhemmat ja tälleen. Joo, mutta tälle ihan niin kuin kuuntelijoille, niin oli kaikki ihan VG-13. Sanoin käytännössä vaan, että tsemppiä, että Annika on rakas, eteen mitään silleen joo. hurjia juttuja. Ihan platonic, hyviä ystävät tsemppauksia, mutta kyllä. Annika sai sitten heräneen, että kaikki kuulee.
Mä en muista, mitä mä ajattelin siitä. Mä muistan suurin piirtein, mitä sä sanoit, mä en muista, mitä mä ajattelin siitä, kun mä sanoin, että tää on kaiuttimella. But anyway. Sitten, Oona. Seuraava kysymys. Todista ystävyytesi. Tää on aika vasta tapahtunut. Okei. Okay. Tiedätkö sä, mikä on mun toureuden haaveammatti? Onkohan mä edes kertonut sitä sulle? Mä en ainakaan muista, että sä oot kertonut. Ootapa Damn. mä mietitkin. No sä sen verran, tai sun toureutta sen verran tykkää niistä autoista, niin joku mekaanikko olisi ymmärrettävä. Ei tää ei liity autoihin. No mä vähän niin kuin tein ajatus sieltä nyt, anna mun hetken ajatella. Joo. Sä oot puhunut hatuista, niin joku tiedätkö suutarityyppinen voisi olla kans semmoinen. Ei, tää oli ennen hattuja. Tää liittyy ulkonäköön. Kampaaja. Kyllä. Joo. Liittyykö sä leikata hiuksia? Joo, siis mä leikkasin varmaan viikon aikana, niin varmaan 5 kertaa leikkasin omia hiuksiani. Semmoisia 20 sentin pätkiä, semmoisia isoja hiustuppoja pois. Sen takia sä leikkaat hiuksia lyhyemmäksi? Joo. Et muuten kertonut, mä oon katsonut, että hiukset lyhennetään, nyt on kesämuodi päällä. Ei, se oli sen takia, että mä leikkasin semmoinen tommosen pätkän mun hiuksista. Niin, ja sit mä löysin kuvan, jossa mulla on leipä otsassa. No siis, niinhän tapahtuu aina välillä. Joo, se löytyy minun omasta Instagramista, @nimeni.on.tik. Jeps. Yes. Tuli semmonenkin mainostus tähän väliin. Sitten mulla lukee täällä kysymys, että ei, kun seuraavana lukee, että on kysymyksiä. Onko Oonalle jotain, mitä luulet, että kuuntelijat haluaisit tietää, tai mitä sinä haluaisit kysyä minulta aiheesta tai aiheen vierestä? Mielellään ei siellä niinku kilometrin päästä, mutta silleen vierestä. No, tää on varmaan mitä... No, mä oon itse tästä aiheesta vähän kuullut, mutta mä uskon, että varmaan kuuntelijoitakin vähän kiinnostaisi, kun sä oot puhunut, että se paheni silloin, kun sä oot 16. Niin miten nämä tik-oireet ilmeni ennen, kun ne alkoi niinku pahenemaan kunnolla? Siis ennen sitähän kukaan ei tiennyt, että mulla edes voisi olla tourette. Mun tik-oireet oli lähinnä niin kuin jotain nenän nyrpistelyä ja sitten ehkä näkyvin tik-oire, mikä mulla oli, mitä ei tunnustettu silloin vielä tik-oireeksi, oli se, että mä koskin olkapäätä ja reittä vuorotellen. Mut eihän kukaan silloin tiennyt, että ne on tik-oireita. Mut se oli just semmoista, että niinku naaman nykimistä semmoista tämmöstä ja Joo. hengittelyä ja tämmöstä. Sitten toinen, mitä mä uskon, että monia varmaan kiinnostaisi, on se, että minkälainen tällainen sun journey on ollut siihen, että sä oot niinku päässyt ainakin jokseenkin yli siitä niinku häpeästä ja tästä, miten sä oot tullut sujuksi niinku toureen kanssa. Se on ollut hyvin pitkälle sitä, että mä oon nähnyt paljon muita ihmisiä, kellä on tourette. Ja mä oon katsonut, että no ei noiden tarvi hävetä sitä, että niinku, miksi mun pitäisi. Ja sitten se, että niinku, että no mie nyt oon tämmönen, mie en voi sille yhtään mitään. Pääsee paljon helpommalla, kun antaa vaan olla. Ja muutenkin on tullut ehkä, niinku, kun ikää on tullut lisää, niin on tullut ehkä enemmän semmoinen mentaliteetti, että no mitä väliä, jos muut tuijottaa. Onko sulla joku tikki, missä sä oot niinku kokenut, että on semmoinen, joka ei niinku häiritse elämää silleen paljon? Joku semmoinen, niinku, mitä mä nyt sanoisin, ehkä joku josta jopa niinku hyötyä jossakin tilanteessa ollut. Onko sä saanut jonkun idean esimerkiksi niinku tikkien kautta johonkin taiteeseen liittyen tai muuta? No siis mä oon saanut paljonkin ideoita taiteeseen mun tikeistä. Ehkä se on ollut niinku ehkä yleisesti vaan ne tikit, mistä mä oon saanut sitä inspiraatiota, mutta mä en ehkä keksi nyt yhtäkkiä ainakaan yhtään tikkiä, josta mulla olisi ollut silleen varsinaisesti hyötyä. Toki on semmosia, mitkä ei häiritte elämää ihan hirveästi, kuten joku niin kun, semmoiset pienet nykimiset tai silmien räpyttely, niin ei ne häiritte elämää suurimmaksi osaksi. Mutta en mä koe, että niistä olisi mitään hyötyäkään. Pysyy silmät akostoitot räpyttellä. Kyllä. Haluatko vielä kysyä jotain vai mennäänkö seuraavaan? Voidaan mennä mun puolesta seuraavaan asiaan. Okei. Mulla lukee täällä semmoinen kysymys, mikä mulla tuli itsellä mieleen, että jos mulla ei olisi touretta, niin mä ehkä haluaisin tietää, että miksi tourette vammauttaa jotkut ihmiset? Joo. Tourettahan ei siis vammauta kaikkia koko elämäksi, mutta mä en tiedä, että mikä muiden kokemus tästä
asiasta on, mutta mun kokemus on se, että Tourette vammauttaa minut. Ja se syy, minkä takia näin tapahtuu, on siis TIC-oireiden laatu ja määrä. Ja eniten se, että kun ne mun oireet voi olla oikeasti todella vaarallisia. Kuten tämä, mitä Oona äsken sanoi, että rullaa sillalta alas. Niin se Tourette on vammauttava siinä mielessä, että kun mulla voi tulla jotain tikkejä, joiden takia mä en pysty olemaan esimerkiksi yksin. Joo. Tai mä en pysty harjamaan hampaita tai laittamaan hiuksia tai syömään tai juomaan. Se on niin kuin siinä mielessä vammauttavaa. Joo. Tuleeko Oonalla aiheesta mieleen jotain? No ei ehkä mitään semmoista, mitä saisi puhuttua läpi niin nopeasti, että jaksoon mahtuisi. Kyllähän tämä olisi semmoinen aihe, missä puhuttavaa olisi vaikka niinku tunneksi ihan pelkästään tästä. Mutta no mehän voidaan puhua tästä joku toinen kerta. se olisi kyllä ihan mielenkiintoista. Ainakin puhua ja kyllä mun mielestä kuunnellakin varmaan, että miten niinku, ihan niinku more specifically semmoisia eri asioita. Ja ehkä miten niinku yhteiskunta saa aikaan sen, että esimerkiksi niin kuin hostile architecture ja tällä lailla. Että joo, tämä voisi olla kyllä ihan oma jaksonsa. Se, että miten yhteiskunta vammauttaa. Niin, ja miten niin kuin paljon työtä siinä olisi, että saisi niin kuin päästä semmoiseen tilanteeseen, missä ei ainakaan menisi niin kuin pahemmaksi asiat. Mutta seuraavana mulla lukee täällä, että ennakkoluulot. Niin Oona, minkälaisia ennakkoluuloja sulla oli Touretteen liittyen joskus aikaisemmin? No kuten mä sanoin, niin koska se mun ensikohtaaminen Tourettiin oli internetissä. Ja siellä kun oli vähän silleen, että onko tämä nyt niin oikea sairaus, kun en ole koskaan kuullut tästä. Ja kun menin sotan kommentteisiin videossa lukemaan, niin tosi moni oli silleen, että ei ole totta. Ja sitten koska algoritmää, niin sieltä sitten tuli vastausvideot, että tämän takia tämä ihminen feikkaa Tourettea ja tämän takia tämä niin kuin ei ole totta. Että kyllä siinä niin kuin vähän tuli semmoinen skeptisyys ehkä, että onko se niin kuin liioiteltu tai onko se niin kuin feikattu, koska ei ollut silleen kun on niin kuin credible source asiasta. Ja kuitenkin niin kun netissäkin on paljon sellaisia ihmisiä, jotka tekee paljon asioita sen julkisuuden eteen. Mä en nyt ala esimerkkejä sanomaan, mutta jos miettii esimerkiksi viimeisten muutaman vuoden aikana, niin on ollut paljon ainakin Suomen tasolla sosiaalisessa mediassa myös ihmisiä, jotka sitten liioittelee omaa käytöstä ilman, että esittää mitään niin kuin sairauksia tai oireyhtyä, ihan vaan niin kuin normi-arkista käytöstä. Niin, että saisi itsensä näyttää mielenkiintoisemmalta. Joo. Ja sitten kun sitä miettii maailmanlaajuisella skaalalla, niin se sitten menee jopa enemmän ehkä ekstriimiksi. Ja sitten kun tosiaan ei ennen ollut kuullut semmoisista sairauksista ja niin moni ihminen sanoo, että se ei niinku ole totta tai on feikattua, niin kyllä sen itselläkin vähän tulee semmoinen, että onko mä hyvä uskoinen, jos mä uskon, että tämä on totta. Tähän liittyy ehkä vähän myös mun omat kokemukset, jotka ei sinänsä liity asiaan, mutta liittyy se, että olin hyvä uskoinen ja menin otin kiinni sellaiseen pitkään jatkuneeseen valheeseen, josta kaikki muut vähän niin tajusivat, että oli valhe, mutta minä en. Mä ymmärrän ton tosi hyvin. Siis mä teen sitä edelleen. Mä en vieläkään erota sitä, että mikä on valetta ja mikä ei. Joo. Tää mun uskominen valheeseen niin liittyy vielä sitten semmoiseen lääketieteelliseen asiaan. Ja ehkä siitä tuli sitten vähän semmoinen, että voinko mä uskoa, kun ihmiset sanoo näin, että on niin. Joo, tosi ymmärrettävää. Ja sitten kun sulla tuli se Tourette, niin mulla tosiaan, kun siis, en tiedätkö itse kuinka hyvin huomannut, mutta sun Touretteen ääni on tosi erilainen kuin sun normaali ääni. Joo, minä tiedän. Niin, se ehkä vähän oli alussa myös semmoinen, että siihen piti vähän niin kuin totutella.
koska jos sitä ei niinku Fuck off. tiedä tai silleen niinku hyväksy, tai niinku alitajisesti, että se on tourette, niin se kuulostaa vähän silleen, että se on niinku liioiteltua ja vähän silleen. Joo, ymmärrän kyllä ihan hyvin. Niin kyllä se alussa, vaikka siinä vaiheessa mä tiesin, kun sä olit kertonut, että se on ihan oikea sairaus, että sulla on semmoinen, niin kyllähän se niinku tiesi, että se on asia. Mutta sitten jotenkin ehkä kuitenkin oli vähän semmoinen, että se on niin ehkä selkeä se äänenmuutos. Sinulla on hattu. Joo, mutta tossa hyvin se äänenpaino tulee esille, että kuinka erilainen se äänenpaino siinä on. Niin. Mun tourette puhuu paljon korkeammalta. Joo, niin kuin tommosia juttuja. Niin ne ehkä sai sen vielä silleen vaikuttamaan siltä, että miten mä ajattelisin, että jos joku, tai niinku miten niinku siinä tietysti, kun mä olin sanonut, että olin törmännyt semmoisia ihmisiä, mitä ihmiset kaikki vetteli, että feikkaako he vai eikö he feikkaa. Niin se oli tosi monesti otettu esille se pointti, että kuinka niinku erilainen se touretteääni on. Että mä olin ehkä jotenkin subconsciously liittänyt sen siihen, että se ei ehkä ole niin todesta otettava asia ehkä. Mutta sitten kun me sunkaan puhuttiin asiasta vähän enemmän, niin kyllä semmoista niin tajusin, että on se ihan oikea. Ja että ne, jotka internetissä sanoo, että koko sairaus on niin kuin valehtelee itse, eikä ole vaan ottanut asiasta selvää tarpeeksi. Ja sitten semmoiset ihmiset, jotka on silleen, että nämä ihmiset, jotka sanoo, että heillä on tourette, niin he valehtelevat, että he vaan niin kuin on skeptisiä ihmisiä, eikä vaan halua niin kuin ottaa asiasta selvää. Joo, jos mun pitää paljastaa tähän väliin salaisuus. Joo. Mä en tiedä, että pystyisinkö mä edes tekemään tuota mun tik-ääntä niin kuin tahallaan. Mä en tiedä, miten se tehdään. Se on niinku tälleen. Ei se kuulosta tolta. Ei. Siis se on niinku tosi monotoninen ääni silleen periaatteessa. Että se menee niinku samalla äänenpainolla sen koko ajan. Ja se kuulostaa niin tarkoitukselliselta. Okei. Tai se niinku tai jotenkin jos miten se kuvittelisi, että se on tämmöinen, mihin ei ole itse vaikutusta. Niin sen kuvittelet, että se ei ole ehkä välttämättä niin täydellistä puhetta. Ainakin semmoinen ajatus mulla alussa oli, että se on jotain keskeneräisiä lauseita tai vähän puuroutua puhetta, jotain tämmöistä. Että ei ole semmoista puhetta, missä välttämättä olisi kaikkea selvää, että mitä sä yrität sanoa tai mitä ne tikit yrittää sanoa. Niin se oli vähän se oli vähän erilaista, mitä mä Joo, ja siis minä olen huomannut, että minun tikit puhuu kirjakieltä. Suurimman osan ajasta. Toikin on yksi. Koska esimerkiksi, että sinulla on hattu. En minä sano, että sinulla on hattu. Minä sanon, että sulla on hattu. Hattu. Krokotiililla on hattu. Tää oli uusi. Se oli uusi. Mä en ole vielä kertaakaan puhunut krokotiileista. Mä olen miettimään, että onko se koskaan. En oo. Ainakaan mä en muista, että mä oisin. En kyllä mäkään. Musta oli joskus jotain muut eläintarhaeläimiä, mutta... Joo, siis eläimistä mä oon puhunut paljonkin. Mä oon ollut orava ja... Minä sanoin sinua kissaksi viime viikonloppuna aika monta kertaa. Sä oot puhunut musta kissana aika monta kertaa vuosien varrella. Joo. Ja sitten kilpikonnat oli aika kanssa aika yleinen. Joo. Kilpikonnat palvoo saatanaa. Joo, näin minun tikit kertoo. Tietää. Joo. Sitten mä oon hokenut kirahveista ainakin kanssa. Mut joo. Musta myös koiraa joskus. Saat olla. On joo. Mä oon ainakin tikkinä viittonut koira. Mä osaan viittomakieltä. Vieläkään. Oon ajatellut opettelevani pitkään, mutta en ole ehkä sama käsitys. Siis suomen viittomakielellä koira on siis, että taputtaa 2 kertaa reiteen. Okei. Mie en muista, että oliko mulla mitään ennakkoluuloja touretteen, koska siis minun ensikosketus touretteen taisi olla se, että minun silloiseen laitokseen muutti minun nykyinen kaveri, josta tuli siis silloin laitosaikana minun kaveri, ja hänellä on tourette, niin se taisi olla mun ensimmäinen kosketus touretteen silleen oikeesti. Että olihan mä lukenut siitä jostain lehdistä, että okei, tämmöinen sairaus on olemassa,
mutta en mä ollut ajatellut sitä silleen. Mm. Mutta täällä mun kaverilla oli Tourette ja mä olin silleen, että okei, toi näyttää aika pelottavalta. Mm. Ja sit mie en muista siitä, mitä mie ajattelin Tourettesta ennen kuin mulla se itsellä paheni. Mutta mie muistan sen, kun mulla oli Tourette jo pahentunut ja sitten tää samainen kaveri joutui pyörätuoliin Touretten takia. Mm. Ja mie muistan, että mie pelkäsin niin järkyttävän paljon sitä, että mie itse joudun pyörätuoliin. Tälleen muutama vuosi myöhemmin olen pyörätuolin käyttäjä. Joka päivä. Tai en joka päivä välttämättä tarvitse pyörätuolia, mutta kuljetan sitä aina mukana, koska ikinä ei voi tietää, milloin sitä tarvii. Niinpä. Joo. Ja sit mä en oo itse kohdannut tätä ennakkoluuloa, mutta mä oon kuullut tämmöisen ennakkoluulon, että jotkut toiset on kohdannut ennakkoluulon, että Tourette vaikuttaa jotenkin niinku älyyn, mikä siis ei ole totta. Se on kyllä niinku tosi jännä ennakkoluulo mun mielestä. Koska siis sehän on niin kuin hyvin selvää, että se niin kuin Touretteen ulkopuolella, niin samanlaisia ihmisiä me ollaan kaikki. Mutta toisaalta sitten kun miettii, niin sitäkin ennakkoluuloahan on paljon, että lyhytkasvuisuus vaikuttaa älyyn. Onko? On. En ole koskaan kuullut tuota. Mutta siis se on tosi yleinen, että niinku joku fyysinen vamma vaikuttaa, tai neuroepätyypillisyys tai joku tämmöinen vaikuttaa älyyn. Se on tosi yleistä oikeasti. Joo, tuossa neuroepätyypillisyydessä mä oon kuullut, mutta niinku, niinku muissa fyysisissä mä en ole oikein kuullut. Neuroepätyypillisyydessä on niinku ehkä ymmärrettävämpi väärinkäsitys kuin se, että niinku fyysinen vamma vaikuttaisi älykkyyteen. Just esimerkiksi kun otetaan esimerkiksi vaikka lyhytkasvuisuus, niin se, että tosi usein on kuullut lyhytkasvuisilta ystäviltäni, että tosi usein tulee se, että, että heitä kohdellaan lapsena sen takia, että he on lyhyitä. No, tuossa pitää olla kyllä silleen, tosi lyhyt, että toi olisi niinku ymmärrettävä silleen virhe. Tai silleen, että niinku aletaan epäilemään ikää siitä, että ihminen on vaan lyhyt. Siis ei edes sitä, että epäillään ikää, vaan epäillään sitä, että sitä kognitiivista kapasiteettia. No siinä ei ole sitten näin mitään järkeä. Niin. Sen mä olisin niinku silleen pureskellen ehkä niille, että joku vaatii, että okei, no sä et ole niinku niin vanha kuin sä olet olevassa, että on niinku käynyt kouluun niin paljon, kun sä sanot käyvännässä kouluun, että olisit niinku silleen nuorempi. Ja sen takia, että olisi välttämättä niin silleen kirjaviisa esimerkiksi. Mutta siis se liittyy nimenomaan siihen, että kun sä oot lyhyt, niin ajatellaan, että sun aivot on lapsen tasolla. Vaikka sä olisit selkeästi aikuinen, että sulla on esimerkiksi naiselliset muodot. Tosta mä en oo kuullut. Niin mä oon kuullut tosi monta kertaa. Tää menee siihen samaan kategoriaan kuin se, että ajatellaan, että pyörätuolin käyttäjillä on jotenkin alentuneet kognitiiviset taidot. Kuten tässä hotelliesimerkissä. Niin, se saa tällä. Joo. Puhutaanko hotellista ensi jaksossa? Puhutaan hotellista ensi jaksossa. Joo. Mä katson vähän kelloa, niin pitäisikö meidän siirtyä mulla on vielä 3 pointtia täällä mun listalla, joista yksi on semmoinen, että mä en tiedä, tuleeko sit sanottavaa vai ei. Mut seuraavana mulla on, että suhtautuminen. Joo. Että lähdetäänkö siitä, että miten sie yrität suhtautua minun Touretteen? No nyt kun sen kanssa on kokemusta useamman vuoden ajalta, niin puhutaanko me nyt silleen ajatustasolla vai käytöstasolla suhtautumisesta? Silleen, että no siis voidaan puhua vaikka molemmilla tasoilla. Joo. Miten siihen ajatuksen tasolla suhtaudut ja miten sitten pyrit suhtautumaan siihen ulospäin? Okei, no siis ajatuksen tasolla, niin tosiaan niin kuin mä sanoin, niin mulla on vieläkin joskus välillä vähän vaikea erottaa, että mikä on Tourette ja mikä on sinua. Se on tosi ymmärrettävää. Joo, se on äänessä se on vähän helpompi, koska sulla on tosiaan se Tourettella on se eri ääni. Mutta sitten taas, jos esimerkiksi mä yritän keskittyä 2 asiaan samaan aikaan, niin sitten mä saatan kuunnella vaan periaatteessa puolikorvalla. Ja sitten se Tourette sanoo jotakin, ja sitten mä tajun, että on Tourette, niin mä oon siellä vastaamassa, että niin, mitä sanoit. Ja joo, toi on tosi yleistä ja se on ihan ymmärrettävääkin. Joo, mutta se tapahtuu varsinkin silloin, kun mä yritän keskittyä monen asiaan samaan aikaan, niin sitten se hämää vähän. Joskus mulle jää semmoinen, että okei, mikäköhän ajatuksen juoksu tuossa Touretteissa oli, että pääsin tähän pisteeseen. Mutta yleensä se tulee vaan toista korvasta ja toista ulos.
Joo. Että olisi alussa vähän erilainen, silloin ennen kuin oli tottunut siihen periaatteessa. Varmasti. Mutta kyllä se nyt... Minä olen kieli. Tostakin jos miettii, että okei, minä on aika yleinen Annikan tikki, niin se on ymmärrettävä. Mutta jos me miettii, että okei, missä tämä kieli tähän on niin tullut, no me ollaan puhuttu paljon, niin ehkä se niin vaikuttaa jotenkin, että tämä kieli on jotenkin subconsciously häiritsee tämä minun kielen puhu. Ei, mä tiedän, mistä toi tuli. No. Mä näytin sulle äsken kieltä. Aha, niin teit. Mä kiinnitin huomioon näihin postereihin, koska mä ajattelen enemmän sille, että mun silmät vaeltaa hirveästi. Joo. Niin näin niin syrjäsilmällä, mutta ehkä, no se on huomiota, koska tikki. Kyllä. Toi on semmoinen, minkä mä tunnistan tikiksi, niin kuin aina periaatteessa. Niin tässä, niin se meni... Kato, tuolla on lintu. Niin, toisesta sisään, toisesta ulos, niin ei kiinnittänyt huomiota. Mutta sitten taas, kun tämä puhetikki, niin tuli enemmän semmoiseen niin kuin havaintokenttään. Niin siitä jäi sitten tämmöinen, että okei, mistä tämä kieli on tähän tullut. Ja niin käytöstasolla. Niin, mähän reagoin Annikan tikkiin aika usein. Annika voi sanoa, että mä vastaan aika useasti Annikan tikkeihin jotakin. Kyllä. Se on täysin refleksi. Mä oon lyönyt ihmisiä takaisin refleksille. Mä oon siis kasvanut, mulla on veli. Mulla on lapsen altavelta. Niin mä oon tottunut antaa samalla mitalla takaisin. Mä esimerkiksi ala-asteella joudun ainoan kerran puhutteluun siitä, että mä löin yhtä mua vuotta nuorempaa lasta turpaan, koska hän leikillä muka löi minua. Se oli leikillä, ei tuntunut missään. Minä ottaisin tyylin puolella voimalla, koska olin tottunut siihen, että nyt takaisin pitää saada maksettua. Niin niin. Ja Joo. sitten jotenkin kun on jotenkin tullut semmoinen olo, että kaikkeen pitää vastata jotenkin, että ihminen ei tunne oloa niin kuin ignoratuksi. Niin mä pyrin vastaamaan aina kuinka sanon niin edes joku tai joku joo tai joku tämmönen. Annika on varmaan huomannut tämänkin minussa. Olen. Niin. Itse asiassa olen huomannut, mutta en ole kiinnittänyt asiaan huomiota. Joo, mutta tämä sama pätee myös Annikan tikki. Eli mä oon siis joka kerta kun sieltä tulee joku tikki, niin yleensä mä nyökkään tai sanon tai siis jotain vastaan kyllä. Sitten koska tosiaan niin kuin mä sanoin, niin mä oon vähän huono kiinnittämään huomiota ehkä yhteen asiaan. Niin jos Annika esimerkiksi on dippailemassa sormen laseihin, niin mä saatan olla ihan niin kuin täysin oblivious asian ennen kuin Annika sanoo, että no autaks vähän ja sitten mä hoksaan, että siinä on niin kuin lasien tullut vähän lisää täytettä ja pitää alkaa siirtellä Annikan käsiä ja tämmöisiä. Onko se huomannut jotain muuta, mitä mä oon tehnyt? Tai... Mä en ole kiinnittänyt ehkä huomiota mihinkään yksittäisiin asioihin, miten sä suhtaudut. Mä oon kiinnittänyt enemmän huomiota siihen, että mä tykkään siitä tavasta, miten sä suhtaudut. No kiva. Joo. Mä vähän mietin, että on vähän ristiriitainen, koska jos mä oon oikein ymmärtänyt, sulla on semmoinen toive, että sun ei sille oikein huomioita. Se riippuu tosi paljon ihmisestä. Mun niin kun, oikea toive on se, että mun tikkeihin suhtaudutaan huumorilla, jos ollaan niin kun, kavereita. Silleen, että mä tykkään esimerkiksi siitä, että sä suhtaudut tosi huumorilla. Ja sä vähän niin kuin menet mukaan niihin tikkeihin. Joo. Niin mä tykkään siitä. Mutta sitten taas, jos on kyse jostain niin kuin puolitutuista tai tuntemattomista ihmisistä, niin silloin mä toivon tietenkin, niin kuin, että sitä ei huomioida mitenkään. Mutta niin kuin, se, miten mä toivon, niin mä toivon, että minun tikkeihin suhtaudutaan joko huumorilla tai sitten ne vaan ignorataan. Joo. Ja mä oon sanonut aika monelle, että minun tikeille saa nauraa niin kauan kuin mie en itse itke. Mutta se on tosi henkilökohtaisesti, miten toivoo, että näihin suhtaudutaan. Joo. Onko sulla tässä vaiheessa jaksoa jotain ajatuksia? Onko sulla jotakin tiettyjä resursseja, mitä olisi hyvä niin kun lukea tai kuunnella tai katsoa aiheessa tikit, että saisi lisättyä tällaista niin kun tietoisuutta asiasta niin kun itselleen? Tai sitten hyviä lähteitä, mitä voisi jakaa muille, että olisi sulle hyvää tietoa tikkeistä? No, mulla tulee ensimmäisenä mieleen, että jos kiinnostaa niinku tämmönen ihan niinku lääketieteellinen puoli, niin Duodecmi
löytyy netistä. Se on tosi luotettava lähde, se on siis lääkärilehti. Se on luotettava lähde. Luotettavampi kuin joku niin kuin Wikipedia tai tämmöinen. Myöskin Terveystalolla on jonkun verran tietoa. Joo. Nämä on semmoisia, jos kiinnostaa tämä niin kuin teoreettinen puoli. Mutta sitten jos kiinnostaa kuulla ihmisten kokemuksia, jotka haluaa jakaa niin kuin kokemuksiaan Touretten kanssa, niin esimerkiksi mulle tulee Katariina Räikkönen mieleen. Löytyy Instagramista nimellä Katariina Räikkönen ja TikTokista nimellä sipuli.on.pahaa. Ja sitten mulla tulee mieleen semmonen Instagram-käyttäjä kuin Elena Tikkaa. Ja Tik kirjoitetaan muuten C-llä. Ja Tikkaa kirjoitetaan 2 C-llä. Ja sitten, no minun oma Instagram tietenkin pitää mainostaa uudestaan. Nimeni.on.tik. Ja Yle Akuutti on tehnyt hyvän jakson Touretesta. Sen nimi on Matkakumppanina Tourette. Ja sitten Suomessa toimii STOY, STOY, eli Suomen Tourette- ja OCD-yhdistys. Heillä on vertaistapaamisia ympäri Suomen. Heillä on tapahtumia etänä ja livenä. Heillä on webinaareja, joissa kerrotaan Touretesta ja siihen liittyvistä aiheista. Ja mainostan nyt vielä vammaiset työtkin tässä, että sieltä saa vertaistukea. Ja sitten sellainen nettisivusto kuin, olisikohan se erityisesti nuori vai erityinen nuori. Se taitaa olla erityisesti nuori. Tämä on tämmöinen uusi nettisivu, mistä löytyy vertaistukea niin kuin ihan kaikille vammaisille nuorille. Ne on hyvä tietää. Kyllä. Jos jaksat, niin nehän voisi laittaa vaikka linkkinä sinne jonnekin. Nämä voisi linkata vaikka tämän YouTube-videon kuvaukseen. Ja sitten mä voisin laittaa nämä Instagramiin. Jeps. Ihan aika mä tälleen keksin lisää töitä. Ei se haittaa yhtään. Joo. Tuleeko jotain muuta mieleen? Ei tälle äkkiseltään. Joo. No sitten mulla on viimeinen asia täällä, mikä mua itseä kiinnostaa. Koetko sä, että mun Tourette on vaikuttanut meidän ystävyyteen jotenkin? On se vähän. Siitä on pitänyt tulla paljon niinku suunniteltumpi. Mä en esimerkiksi ole voinut pitkän aikaan kutsua sua mun luokse käymään, koska mä asun talossa, missä on paljon portaita. Ja se on omakotitalo, niin hissejä ei tietenkään ole. Niin se on vähän niin kuin, että mä en ehkä uskalla pyytää sua sun pyörätuolin takia käymään, koska mä en halua, että sä yrität sanoa ei sen takia, koska sun ei toimi tai tällä lailla. Mutta se on enemmän mun itse oma hängappi, koska mä itse en halua laittaa ihmisiä asemaan, missä ne joutuu kieltäytyyn, jonka takia mä esimerkiksi en usein pyydä pääsenkö mä ihmisille, vaan odotan, että mut kutsutaan kylään, koska se antaa ihmisille tällaisen mahdollisuuden niin kuin suojella omaa tilansa, että ei tarvitse sanoa, että hei, en halua sua mun niin kuin tällaiselle alueelle. Joo, minä ymmärrän tuon tosi hyvin. Minä ajattelen itse kanssa samalla tavalla. Joo. Mutta joo. Koetko, että tämä on vaikuttanut jotenkin muuten? No myös niin sen lisäksi, jos me halutaan niin mennä jonnekin, niin se on autolla. Että ei me kyllä oikeastaan koskaan pyöräilty, kun meillä on niin pitkä välimatka aina. Mutta jotenkin esimerkiksi jos mennään Oulussa käymään, niin se on aika raskas reissu, jos niin junalla menee. Et mä koen, että se on niin helpompi mennä autolla, kun sulla on pyörätuoli. Sitten mitä se Tourette on vaikuttanut? No siis tietenkään mulla on käsi vielä käydä mustelmilla meidän Helsingin reissun jälkeen. ei oikeasti, ei ole niinku vähän vaan. Ei silleen oikein mitenkään ihmeellisesti. Kyllä se niinku vähän jännittää, kun ollaan menossa jonnekin reissuun, että mitä jos sulle tulee joku velttouskohtaus tai joku semmoinen vähän vakavampi, että osaanko mä sitten toimia oikein, vaikka ohjeet on ja vaikka mä niin kuin oon reaalisesti niin valmis kuin voisin olla. Niin kuitenkin tulee vähän semmoinen, että mitä sun otakaan toimii oikein ja mitä jos jotakin sattuu. Toi on tosi ymmärrettävää. Joo. En mä oikein muuten keksi. Tommoset. Mie koen, että täällä on ollut, niinku, Tourettella on ollut jopa niinku positiivinen vaikutus meidän suhteeseen. Koska siis, no
alussa tietenkin oli se häpeä. Joo. Mua hävetti tikkailla myös niin sinun seurassa. Se hävetti kaikkien seurassa. Mutta sitten kun se häpeä väistyi, niin mä koen, että meidän välillä on vielä enemmän luottamusta. Joo. Tai ainakin mulla on vielä enemmän luottamusta sinua kohtaan kuin on aikaisemmin ollut. Toki siihen liittyy varmasti se, että kun aikaa kuluu, niin muutenkin se luottamus kasvaa. Mutta kun mulla tämä Tourette paheni, niin mun piti opetella luottaa ihmisiin eri tavalla. Ja mä oon tässä samalla oppinut luottaa sinuun myöskin ihan eri tavalla. Joo. Ja minusta se on hyvä asia. Mäkin oon sun Toureten myötä ehkä oppinut ottaa asioista selvää ehkä enemmän. Ja vähän ottaa eri tavalla sen, että miten esimerkiksi internetissä, kun mä oon useampaan kertaan sanonut, että mun eka kohtaaminen Toureten kanssa oli vähän semmoinen skeptinen, että onko oikea sairaus. Niin sama asia myös muiden sairauksien kanssa. Että kun maailmassa on niin paljon erilaisia asioita, mitä ei kuulu niinku omaan maailmankuvaan, jota ei sitten välttämättä, niinku, että tiedät, onko totta vai eikö totta. Niin sille, että nyt mä ehkä menen enemmän sellaisella asenteella, että uskotaan. Että jos joku valehtelee, niin isompi häpeä se sille on kuin sille, joka uskoo, että puhuu totta. Niin, toi on kyllä totta. Joo. Ja kun Tourettehan vaikuttaa niin kaikkeen, niin se vaikuttaa myös meidän ystävyyteen. Kyllä se vaikuttaa. Ja just toi, mitä Oonakin sanoi siitä suunnittelemisesta, niin se on vaikuttanut, se oli mullakin täällä pointtina, että se on vaikuttanut siihen tosi paljon, että mitä voidaan tehdä. Niin kun sen lisäksi, että se vaikuttaa siihen, että pitää suunnitella hirveästi enemmän, niin mä en koe, että siinä on ollut niin kuin negatiivisia vaikutuksia meidän väliseen suhteeseen. En mäkään oikein. Niin. Se on se, kaikkea ei voida ehkä tehdä, mitä me ollaan aikaisemmin tekemään. Ja tälleen, mutta eipä siinä oikein muuta silleen negatiivista on meidän välille tullut. Ja nekin asiat, mitä me ei ehkä enää voi yhdessä tehdä, niin nekin on semmosia, mitä ollaan keksitty silleen vastike. Niin. Muita asioita, mitä tehdään. Niin. Että ei se ole silleen niinku tielle tullut, että asiat muuttuu. Niin. Mikään ei ole yhtä pysyvää kuin muutos. Ja näihin viisaisiin sanoihin me voitaisiin lopettaa tämä jakso. Lopetetaan vaan. Yes. Eli summauksena tämä jakso, niin Touretten syndrooma, jota minäkin sairastan, vaikuttaa oikeasti kaikkeen. Se ei ole maailmanloppu, eikä se vaikuta kaikkeen negatiivisesti, mutta se kyllä muuttaa elämää. Ja häpeä on asia, mutta ystävyys on suurempi. Kyllä. Yes. Se, että jos tuntuu siltä, että Tourette tulee ystävyyssuhteiden tielle, niin sitten kannattaa vähän arvioida ehkä sitä, että minkä takia. Että onko se semmoinen asia, mihin oikeasti voi vaikuttaa, vai onko se semmoinen asia, mitä voi esimerkiksi puhua läpi, että onko siinä joku väärinymmärrys käynyt. Että toi on kyllä totta. Ja sitten, että tietääkö sun ystävät varmasti, että mikä on Tourette, että onko he ottanut selvää ja onko, vaikka ei ole niin kuin ikinä sun tehtävä selittää sitä kaikkea, mutta sen kuitenkin ehkä on helpompi sisäistää, jos ne kuulee joltakin, jota rakastaa ja joka on niin kuin ystävä. Niin jos tuntuu, että se Tourette menee ihmissuhteiden väliin, niin kannattaa katsoa, että olette niin kuin samalla sivulla periaatteessa sen sairauden suhteen, että tiedätte vähän, että mitä asioita siihen kuuluu, koska sitten on helppo tehdä sitten informoituja päätöksiä, mitä se ystävyyden kanssa edetään. Et mä esimerkiksi ymmärtäisin kyllä sen, että jos on jotain semmoisia ongelmia, että ei koe olonsa turvalliseksi, esimerkiksi, että jos minä esimerkiksi en kokisi, että mä uskaltaisin tulla sun kanssa pitämään huolta, että jos sulla tulee joku velttouskohtaus, niin mä tiedän, että sä ymmärtäisit sen. Että jos mä olisin sitä mieltä, että on vähän liian risky business mulle, niin se on sitten semmoinen asia, mitä kannattaa ehkä miettiä, että onko jotain semmoisia asioita, mitä voisi niinku ehkä helpottaa, esimerkiksi puhumalla, että mitä voi tehdä, jos jotain tämmöisiä odottamattomia juttuja tapahtuu Toureten takia. Kyllä. Ja mä tiedän, onko se yhtään järkevä. Oli se järkevä. Se
Tourette ei ole semmoinen asia, minkä takia ystävyyssuhteita kannattaisi menettää. Tourette ei ole maailmanloppu. Niin. Se muuttaa maailmaa, mutta se ei lopu siihen. Niin, ja sekin on sillä lailla, että ne muutokset on semmoisia, että niitäkin voi navigoida, kun vaan kommunikoi ihmisen kanssa. Kyllä. Mutta minun puolesta tämä jakso oli tässä. Kiitos Oona, että tulit. Kiitos, kun sain tulla. Ja Oonasta kuulemme vielä seuraavassa jaksossa. Niin, ette pääse musta vielä eroon. Joo. Moi moi! Moikka!